scene. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Kiehtuminen on aika kivaa. Sehän on. Ja superjännittävää. Niin on. Ja se on niinku... Kihelmöi kaikkialla. Niin. Se lähtee tuolta niinku Toosan suunnalta. Mutta sitten se jatkuu ainakin mulla niinku myös niinku siis koko kroppaan. Mulla on ainakin siis herkät paikat on niinku niska ja korvat. Ai siellä tuntuu kiivotus. Siellä tuntuu tosi usein. Ne on tosi semmoisia niinku herkkiä alueita. Ihan siitä lähtien, että jos tota, joku koskettaa sen. Saattaa. Jatka vaan. Oliko niin, sulla tota, jotain? Niin sit se tuntuu silleen niinku tosi... Ainakin tunnistaa semmoisen, että rupeaa yhdessäkään niinku kuumottaa, poskeen punottaa ja tulee semmoinen, niinku, että se ei välttämättä ole vaan silleen, että oho, nyt on alakerrassa painetta. Vaan sit mahan pohjasta kouras on semmoinen. Joo. Ja mulla on tosi seksikäs olo aina silloin. Että mä kävelen sen ihan silleen. Mm-hmm. This mushy. Jokainen tuntee sen omalla tavallaan kuitenkin niin. Silleen, että kyllä se niinku tunnistaa sen, että mikä se on se halu ja sit se haluut tosi paljon. Mm. Sitähän saattaa ruveta panettaa ihan missä vaan. Kyllä se saattaa yllättää. Tää on tää klassinen tää aamubussi. Mukulakivillä. Joo. Aamu. Yksi mun kaveri niin siis tosi monta kertaa joutui aamupussissa laittamaan skigulin tonne vyön alle. Kyllähän. Pojallahan se on vähän vaikeampaa, koska se on niin näkyvä se kiihottuminen. Nainen voi vaan olla silleen, että mä oon ihan märkä ja kukaan teistä ei tiedä sitä. Niin, toivottavasti. Sulla on siinä sitten niin. Minkälaista lammikkoa siinä. Mutta ei kaikkia haluta. Sehän on myös ihan siis semmoinen perustus, jos ei oikeasti tee mieli. Ja sitten saattaa jopa ihmetellä, että miksi kaikki hohkaat ja kohkaa niin. Tästä, niinku, että seksiä, panettaa. Niinku, että ei välttämättä, sitten se tulee se fiilis, kun tulee. Se on ihan fine, jos ei haluta. Koska sit sä et halua. That's it. Niin. Se on sitten varsinkaan, jos ei ole vielä sekstaillut kenenkään kanssa. Ja kuitenkin on se halu. Mutta sitten se pitää nimenomaan olla myös siellä päässä. Se pitää olla valmis siihen, että sille asialle oikeasti sit jonkun toisen kanssa tekee. Kyllä, koska sitten jos sen tekee semmoisen ihmisen kanssa, jota ei oikeasti halua, vaan että sulla on se niinku, tavallaan halu on sussa ja sitten tässä on tämä tyyppi ja mun halu ei liity tähän tyyppiin mitenkään, niin eihän se ole kivaakaan. Se on tosi niinku, todella epämiellyttävää. Niin, tai ajatella silleen, että nyt mun pitäisi, niinku, koska ei sen tarvitse johtaa mihinkään. Ei todellakaan. Mun mielestä se on ihana tunne, kun haluttaa. Mm. Ja tavallaan, jos sä pääset siihen kliimaksiin, niin sitten se menee ohi. Mm. Jos mun mielestä on ihana vaan niin kylpeä siinä niin halussa. Mm-hmm. You know it, sister. Siis mä kattelin tänään Instasta yhden tytön kuvia. Kiihotuitko? Vähä. Sitä voi kiihottua semmosista asioista, jotka lähtökohtaisesti ei välttämättä oo semmosia asioita, mitä sä haluaisit vaikka sun kumppanin kanssa tehdä. Ei. Se nimenomaan on se vaan se sun mielikuvituksen tuote. Ja sitä ei tarvi kellekään kertoa. Kun mulla on käynyt niin, että mä oon nähnyt tämmösen seksiunen jostain esimerkiksi niinku kollegasta. Ja en susta. Ja mä oon käynyt tosi vahvoja semmosia niinku kysymyksiä, että kertooko tämä mun niin kun märkä uni siitä, että mä oikeasti olenkin salaisesti rakastunut tähän kyseiseen henkilöön ja mä en ole vaan tajunnut sitä aikaisemmin ja nyt mun vulva kertoo mulle sen. Kunnes sä tajuat sitten jossain vaiheessa, että ei, ne oli vaan seksiunia. Niin ja se vaan se menee ohi, niitä niinku tulee ja menee ja ei tarvitse olla edes mikään tämmönen niinku uni. Kyllähän sitä voi niinku fantasioidakin niinku periaatteessa ihan kestä tahansa, kyllä. Koska ne ei välttämättä koskaan saa tietää edes, että sä fantasioit niistä. Haluaminen on tosi jees. Se on kivaa, se on jännää, se on ihana tunne. Mut sit välillä ei haluta ollenkaan, sekin on ihan ok. Ja joskus haluttaa, sit sille ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Ei mitään. Ei yhtään mitään. Ja sit kun oikeesti haluaa ja sit tietää, että sille asialle ei halua jotain tehdä, niin sit voi tehdä. Nää on tällaisia. Nää on aika yksinkertaisia asioita loppujen lopuksi.